Oi hitto hemmetti näitä siivouspäiviä. Tämmöstä tää on. Mutta eihän se tarvii olla tämmöstä. Hei! Tiesittekö muuten porukat, että lauantaina, eli huomenna lauantaina, moneskohan päivä se on toukokuuta, on siivouspäivän nimellä semmonen kirpparipäivä, eli siivotaan omat nurkat puhtaaksi ja pistetään myyntiin. On muuten hieno idea, 5/5. Jonetsikin on myymässä siivouspäivällä Joensuun Rantakylän kirkon parkkipaikalla. Lupa on kysytty parkkipaikan käyttöön. Tervetuloa sinne ostamaan. On kaikennäköistä mukavaa tavaraa. Siellä on lastenvaatteita, on äijätavaraa totta kai, kun Jonetsi on myymässä muun muassa sähkökitaraa ja muuta. Niin tulkaahan kahtomaan, penkomaan, ottakaa riittävästi rahaa mukaan, niin päästään kaupoille. Heptan kanssa 5/5. Tervetuloa siivouspäivälle.